lämpimästi tervetuloa tänne iltapäivän toiseen alaseminaariin. Mun nimeni on Sari Rautio ja saan toimia tämän ihanan Hämeenlinnan kaupungin kaupunginhallituksen puheenjohtajana ja tänään sitten saan olla puheenjohtajana tässä sessiossa. Ihan loistavaa, että penkit on miltei täynnä, muutamia yksittäisiä paikkoja on vielä, mutta tämä osoittaa, että aihe kiinnostaa, niin kuin koko Terveysos-tapahtuma on kerännyt niin valtavan upea osallistujajoukon. Me tietysti Hämeenlinnassa ollaan ihan valtava iloisia aina, kun meille tulee ihmisiä ja onnistuttiin myös tämän sään suhteen. Eli se kertoo ehkä siitä, että meillä on tämä kumppanuus ja edelläkävijyys ihan keskeinen asia Hämeenlinnassa ja ollaan yritetty laajentaa tämä kumppanuutta niin, että saatiin sääkin kohilleen. Näin. Mutta pidemmittä puhetta, meillä on tasan tunti aikaa, 3 kiinnostavaa, osaavaa alustajaa ja tarkoitus sitten olisi, että myöskin sali pääsee osallistumaan, eli lähdetään suoraan liikkeelle. Teemana taloudellinen ja sosiaalinen kestävyys sosiaali- ja terveydenhuollossa. Mä en aamun ensimmäisiä avauksia päässyt kuulemaan, olin tulossa Brysselistä ja siellä eilen keskusteltiin sosiaalisesta pilarista, tietysti kestävyydestä, kaiken kaikkiaan kestävästä kehityksestä ja ehkä myöskin siitä, että mikä on Euroopan rooli. Ja mä ajattelisin näin, että tämä meidän tuntimme on juuri sitä, missä Suomella ja koko Euroopalla, mutta Suomella erityisesti on roolia koko tämän maapallon kantokyvyn näkökulmasta. Taloudellinen, sosiaalinen kestävyys ei voi oikeastaan irti kirjoittaa sitä myöskään ekologisesta tai kulttuurisesta kestävyydestä, ja mihin tuossa edellisessä sessiossa myöskin viitattiin. Asiat liittyvät yhä enemmän toisiinsa. Ihmisen elämä ja myöskin tämä yhteiskunta on tämmöinen systeeminen kokonaisuus, jossa on erittäin tärkeää ymmärtää, miten asiat, miten ne syy-seuraussuhteet syntyy ja mistä se vaikuttavuus lopun perin syntyy. Jotta voidaan tavoitella vaikuttavuutta, täytyy tietysti tietää, mitä ollaan tavoittelemassa, eli tavoitteiden määrittely ja sitten sen yhteisen arvopohjan auki puhuminen on tietysti hirmuisen tärkeää. Viimeisenä vielä haluan nostaa esiin tuon onnellisuuden, joka tuossa äsken tuli myöskin esille. Koneessa luin filosofi Frank Martelan haastattelua, jossa hän totesi jotenkin näin, että kun me kerran Suomessa ollaan globaalisti, vaikkei sitä itse haluta ehkä aina uskoa, maailman onnellisin kansa, niin se johtuu hänen sanojensa mukaan ehkä juuri siitä, että se onnellisuus syntyy, kun tehdään merkityksellisiä asioita. Onnellisuutta ei erikseen sinänsä kannata tavoitella, vaan nimenomaan tämä näiden terveyspäivien teema, tekojen aika, on juurikin sitä, mikä mahdollistaa ehkä sitten sen hyvinvoinnin ja onnellisuuden. Ja itse kyllä allekirjoitan tuon kovin voimakkaasti. Mutta sitten pidemmittä puhetta, lähdetään liikkeelle. Meillä on täällä tosiaan 3 alustajaa. Kansanedustaja Outi Alanko-Kahiluoto joutui ihan viemään samaa asiaa eteenpäin, eli on kiinni eduskuntatyössä tänään. Varmasti lähettää terveisiä ja on hengessä mukana. Mutta ensimmäisenä meillä on tarjolla työelämäprofessori Anna-Kaisa Ikonen, Tampereen yliopisto, ja vähän muitakin tehtäviä tällä hetkellä. Ja oikeastaan tiivistetysti haluan vain jokaisesta meidän alustajasta kertoa, minkä liikuntalajin parissa he viettävät aikaansa, kun me puhutaan hyvinvoinnin ja onnellisuuden edistämisestä, niin silloin kun me saadaan tehdä asioita, jotka on mielekkäitä ja merkityksellisiä, niin silloin yleensä tuntuu hyvältä ja siitä se hyvinvointi kehittyy. Mä oon Anna-Kaisa on törmännyt, tai ei ole törmätty, mutta olemme tavanneet pyörän, kun hän on ollut pyörällä liikkeellä. Eli pyöräily on ilman muuta Anna-Kaisalle merkittävä asia. Samoin avovesissä uinti, talvella hiihto. Eli sillä lailla varsin mainio talvi takana ja toivottavasti muutenkin menee hyvin. Mutta Anna-Kaisa, ole hyvä. Kiitoksia paljon ja oikein hyvää iltapäivää kaikille. On ilo tulla tänne tänään ja ottaa teemaksi tämä taloudellinen ja sosiaalinen kestävyys sosiaali- ja terveydenhuollossa. Tätä voisi lähestyä hirvittävän monella tapaa. Itse asiassa tämä oli hirveän hyvä tämä Sarin esiin ottama
urheiluesimerkki. Kyllähän se lähtee ihan siitä, että minkälaisia elämänvalintoja me jokainen tehdään arkipäivässä ja lähtee siitä jokaisen henkilökohtaisesta tasosta. Mä en tänään liiku kovinkaan paljon tässä omassa puheenvuorossani henkilökohtaisella tasolla. Toisaalta te olette tänään kuullut muun muassa meiltä valtiovarainministeriön ylijohtaja Spolanderin esitystä, missä on puhuttu siitä, että millä tavalla kansantalouden velkaantumisen ja toisaalta huoltosuhteen kehityksen näkökulmasta tämä kestävyys näyttäytyy ja miten haetaan. Mä en ajatellut mennä myöskään sille kentälle kovin paljon, vaan koitan lähteä enemmän palveluita, kun mulla on tämmöinen työelämäperspektiivi tähän annettuna, niin ajattelin ottaa ennen kaikkea johtamisen näkökulmaa ja täältä palveluiden, että se on semmoinen punainen lanka, mikä kulkee täällä mun esityksessäni halki linja. Tässä varmaan kuuluu mulla myöskin jonkin verran taustalla oma historia. On ollut sosiaaliterveyspalveluista hyvinkin monenlaista. Tällä hetkellä olen katsonut tätä johtamista työelämäprofessuuria ja valtiovarainministeriössä valtiosihteerin roolin kautta, mutta on myöskin aikaisemmin Tampereen pormestarina ja sotesta vastaavan apulaispormestarina tätä asiaa katsonut. Ja peilaan tässä nyt oikeastaan vähän oman matkan varrelta näitä kokemuksia. Ja näitä oikeastaan, kun me puhutaan näistä haasteista, niin me voidaan lähteä ihan siitä, me voidaan puhua toisaalta siitä, että miten yhteiskunta ikääntyy sekä palvelutarpeen kasvuna, että sitten toisaalta myöskin työelämä mielessä siitä, että kuinka meillä myöskin henkilöstö tässä sote-puolella ikääntyy ja tämmöisen niin kuin saatavuuskysymyksenä, millä tavalla me ratkaistaan tämä yhtälö. Voidaan puhua eriarvoisuudesta, se on yksi suurimpia kysymyksiä meillä tällä hetkellä miettiä, että minkälaisia ratkaisuja me yli hallituskausien etsitään myös tämän tyyppisiin isoihin yhteiskunnallisen kestävyyden kysymyksiin, moninaistuvat tarpeet. Tätä listaa voisi jatkaa pitkälle. Toisaalta kuntakentässä ja tulevaisuudessa maakuntakentässä varmasti puhutaan tämän kestävyyden nimissä hyvin paljon siitä, että mikä on tämä julkistalouden tiukka tilanne, mistä ne menoyritykset itse asiassa johtuu. Ne, jotka on kunnallisessa päätöksenteossa mukana, niin tietää, että joka ikinen vuosi aina puhutaan siitä, että oliko kyse alibudjetoinnista vai löysästä menokurista ja haetaanko menojen karsinnasta vai tulojen lisäämisestä ratkaisuja ja miten. Ja tämä on semmoinen niin kuin ikuisuusdebatti, jossa valitettavan usein liikutaan siinä yhden vuoden talouden tasolla, kun pitäisi katsoa aika paljon pidemmälle. Ja sikäli tämä kestävyysnäkökulma on erittäin toivottavaa, että katsotaan sitä isompaa kuvaa. Osaoptimoinnista me ollaan puhuttu pitkän aikaa erilaisilla tasoilla. Jossain vaiheessa verrattiin Norjaa ja katsottiin sitä, että kuinka siellä erikoissairaanhoito oli viety valtiolle ja perustasosta lähetti aika paljon potilaita erikoistasolle ja kritisoitiin sitä, että minkälaista osaoptimointia syntyi siellä. Tai Suomessa vastaavasti on puhuttu tästä perustason erikoistason erillisyydestä ja mitä haasteita siinä on ollut juuri tämmöisen osaoptimoinnin osalta tai monia muita kysymyksiä. Välillä aina voidaan katsoa, että kenellä on intressi johonkin ja semmoisia meidän pitäisi välttää, ettei rakenneta tämän tyyppisiä loukkuja, kun järjestelmiä kehitetään. Ja ehkä vielä yksi semmoinen kulma näiden kestävyyshaasteiden taustalla, mitä tuohon voisi nostaa, on tämmöinen tarve ja samalla vaikeus budjetoida ennaltaehkäisyyn ja varhaiseen puuttumiseen. Ne meistä, jotka on ollut esimerkiksi kunnissa sote-vastaavina jollain tavalla perustelemassa talousvastaaville sitä, että miksi pitäisi panostaa ennaltaehkäisyyn. Se ei ole aina ihan helppoa siitä syystä, että erityisesti sosiaalipuolella musta iso haaste on se, että meitä puuttuu ihan kunnon tämmöistä evidence-based tietoa, että miten erilaiset menetelmät vaikuttaa. Tämä on yksi semmoinen iso haaste tämän, että millä tavalla me pystyttäisiin. Terveydenhuollossa on enemmän tällaista tietoa, mutta että sitä me tarvittaisiin enemmän, jotta, ja tämä on haaste, jos täällä on tutkija-ihmisiä taustalla, niin kiinnittäkää huomioon, tätä tietoa me tarvitaan enemmän, että kyetään panostamaan aikaisemmassa vaiheessa. No joo, nämä taustana. Tämän dian olen lainannut Kuntaliitolta, jotta näkyy vähän, että minkälaisessa kehikossa me itse asiassa tällä hetkellä liikutaan, kun puhutaan hyvinvointipalveluiden johtamisesta. Meillä on valtava määrä muutostekijöitä ympärillämme. Ihan jos katsotaan täällä, niin kuin mitä esimerkiksi teknologioiden, elämäntapojen, arvojen, syrjäytymisen kentällä tapahtuu, mitä tapahtuu tällaisessa niin kuin väestökehityksessä, maahanmuutto, syntyvyys, ikääntyminen, kaupungistuminen, kaikki trendejä, joita me nähdään voimakkaana ympärillämme. Toisaalta mahdollisuuksia avaavana kokeilukulttuuria, työelämän muutoksia, organisaatioissa tapahtuvaa muutosta, välitystaloutta tai sitten tuolla ylipäätään tällaisen niin kuin osallisuuden vahvistumista ja sitten erilaisia rakenteellisia uudistumisia. Millä me haetaan ratkaisuja sitten tähän näin? Aika usein, tai itse asiassa lainasin tämän ajatuksen Aleksi Kopposelta, hän joskus sanoi sen, että kun me eletään tällaisessa kompleksisessa maailmassa, niin me ratkotaan meidän ajan suurimpia julkisen hallinnon
haasteita organisaatiomuutoksilla, kun oikea ongelma on työskentely yli organisaatiorajojen. Tämä me varmaan tunnistetaan aika monessa organisaatiossa siinä, että me lähdetään ensimmäisenä hakemaan sieltä laatikoista niitä ratkaisuja. Ja itse asiassa tässä niin kuin se pointti, mihin haluan ennen kaikkea kiinnittää huomioon, on se, että me tarvitaan sitä toimintaa yli organisaatiorajojen hyvin voimakkaasti. On kyse sitten niin kuin oikeastaan minkälaista tahansa. Me ollaan vaikkapa oltu katsomassa nyt selvitysmiehinä viime syksynä niin kuin lasten ja nuorten palveluita ja kuinka siinä täytyy pystyä liikkumaan yli palveluita. Jos ajatellaan lapsiperhettä, jolla alkaa olla jotain haasteita, miten keskeistä on se, että vaikkapa hyvinvointineuvola, koulu tai varhaiskasvatus, kouluterveydenhuolto, perusopetus, lastensuojelu, että tämä toimii semmoisena niin kuin tiiviinä kokonaisuutena. Näitä rajoja on aina eri puolilla. Ne voi olla perustason ja erikoistason välillä. Ne on pitkän aikaa on nyt jo toimittu sosiaali- ja terveyspalvelurajojen yli. Jossain vaiheessa isona haasteena oli päihde- ja mielenterveyspalveluiden rajojen ylittäminen. Niissä ollaan jo päästy eteenpäin. Aina se raja menee jossakin, mutta olennaista on se, että me haetaan niitä toiminnan malleja organisaatiorajoista riippumatta moniammatillisesti tarttua näihin haasteisiin, niin siitä myöskin saadaan kestävyyttä. Mutta eipä siinä toisaalta ei myöskään voi vähätellä sitä, että kyllä organisaatioilla on merkitystä. Otin tässä tällaiset vanhat kuvat, mitä meillä on ollut Tampereen organisaatiosta. Aina voi omalta taustalta katsoa myöskin taaksepäin. Ja jossain kohtaa esimerkiksi Aamulehti teki hyvän jutun. Mä olin itse silloin just aloittanut pormestarina ja muistan, kun tehtiin tällainen juttu, että miten oli katsottu yksittäisen lähihoitajan näkökulmasta, kuinka monta esimiestä hänen työtään ohjasi kaupunkiorganisaatiossa ja kuinka hirvittävän moninainen rakenne se oli. Me päädyttiin myöskin uudistamaan kaupunkiorganisaation malli niin selkeäksi strategisia tavoitteita tukevaksi kokonaisuudeksi. Siinä mielessä tuon äskeisen, vaikka näytinkin, että liian usein ratkotaan hallinto-organisaatioille, niin kyllä kestävyyden mielessä myöskin ja hyvän johtamisen mielessä tarvitaan selkeitä hallinnon rakenteita sekä johtamisen tueksi että ihan koko toiminnan organisoinniksi. Ja tästä tullaan tänne myöskin sote- ja maakuntauudistukseen. Silläkin tähdätään tällaiseen selkiyttämiseen. Jos katsotaan tätä nykytilaa, kuinka paljon erilaisia organisaatioita ja niin sanottuja himmeleitä meillä tällä hetkellä on. Enkä himmeleillä tarkoita pelkästään huono asia. Kyllä siellä on paljon hyvää työtä tehty kentällä tähänkin asti, mutta tällä haetaan sitä uudenlaista selkeyttä, niitä niin sanottuja riittävän leveitä hartioita, jotka tämän uudistuksen, voisi sanoa, että minusta tämä kuva on aika hyvä tiivistämään tämän uudistuksen niin kuin kestävyystavoitteet kokonaisuudessaan. Se, että tuolta ensimmäisesti jos lähtee, että vastuu on maakunnalla, että on selkeä taho, joka kantaa sen järjestämisen vastuun, jolla on ne riittävän leveät hartiat. Sitä on pitkän aikaa haettu erilaisilla uudistusmalleilla. Ja näen, että se on semmoinen vahva ratkaisu myöskin tähän järjestämisen näkökulmaa. Toisaalta se, että palveluita saadaan sovitettua yhteen, mihin äsken jo jonkin verran viittasinkin, että saadaan hoitoa oikeaan aikaan. Ja se liittyy myöskin tähän valinnanvapauden tavoitteeseen siinä, että hoitoon pääsee riittävän nopeasti, että hoitotakuu pystytään saavuttamaan ja ihmiset eivät joudu odottamaan jonoissa, että saadaan hoidettua riittävän aikaisessa vaiheessa ne ongelmat ja haasteet kuntoon. Sähköinen puoli on varmasti sellainen asia, johon meidän täytyy tässä järjestelmässä ratkaisuja hakee. Tietojärjestelmien yhteen toimivuus on ollut kautta aikaa, niin me tiedetään, että se on yksi semmoisia isoimpia haasteita, joihin ratkaisuja tulee löytää. Ja sitten tietysti kustannusten hillintä vielä lopulta tässä keskeisenä asiana. Ja ehkä tämän kokonaisuuden tässä, jos pitäisi vielä yksi näkökulma tähän lisätä, on sitten varmasti se työvoiman saatavuus. Ehkä se on just tällä vasemmanpuolisella vastuumaakunnan kautta katsottavana, että yksi lääkäreiden saatavuus tai minkä tahansa ammattikunnan saatavuus on yksi haaste, että se voidaan tämmöisillä isommilla järjestelyillä paremmin turvata. No nämä tästä uudistuksesta, mutta nämä rakenteet ei tosiaan yksinään riitä, vaan kyllä se, niin kun, jos katsotaan tätä muutosta, niin yksi suurimpia meillä hallinnossa tapahtuneita muutoksia on tämä, että me ei enää puhuta hallinnosta ja hallintoalamaisista, luojan kiitos. Toivottavasti ei oikeastaan missään tällaista ole. Mutta yhä enemmän me myöskin liikutaan siitä, että onko meillä palvelujärjestäjä ja asiakas niin suuntaan, jossa meidän pitäisi puhua kumppanista ja muuttaa ajatteluamme siihen suuntaan. Ja tämä on minusta semmoisia isoja ajattelullisia muutoksia. Tämä me tehtiin valtiovarainministeriössä vuonna 2012 tämä asiakkuusstrategia. Tämä ei ole enää ihan tuore paperi, mutta edelleenkin minusta meillä on tekemistä tämän kanssa, että me toimijoina aletaan ottaa
ottaa toisemme niin henkilöstö kuin asiakkaat kuin yhteistyökumppanitkin ja aidosti kumppaneina. Mä uskon, että sellaisella lähestymistavalla löydetään parempia ratkaisuja kestävyyteen. Mikä sitten johtamisen haaste käytännössä on? Tämä on Mats Halvesonilta, jolla on hirveän hyviä ajatuksia johtajuudesta kaiken kaikkiaankin. Musta on hyvä peili siihen, jos katsotte tässä näin, että mitä, kun kysytään johtajalta, että mitä teet? Minä johdan, olen johtaja. No mitä se tarkoittaa? Työskentelen strategioiden, ihmisten kehittämisen, arvojen, visioiden ja tämmöisen yrityskulttuurin kanssa. No mitä sitten teet käytännössä? Istun kokouksissa, hallinnoin ja entä sitten se johtajuus? Ei minulla ole aikaa. Tämä on se iso kysymys meillä, että mitä ikinä me tehdäänkin näissä, niin se, että me johtajina varataan myöskin aikaa omassa työssämme sille johtamiselle. Se on yksi niitä, jolla me pystytään omaa organisaatiomme katsetta luomaan sinne vähän pidemmälle ja käyttämään sitä aikaa. Niin tämä on myöskin kestävyyden yksi näkökulma, jota kovin usein ei tulla ajatelleeksi. Toki sitten se on dialogia. Mikä tahansa meidän itse asiassa julkisista tehtävistä, mitä tehdään tänä päivänä, on sitä, että meidän pitäisi yhä enemmän pystyä vuorovaikutuksissa viemään asioita eteenpäin dialogissa. Kompleksisetkin asiat ratkeaa kaikkein parhaiten sillä, että yhdessä lyödään päät yhteen ja haetaan niitä ratkaisuja. Otin tässä ihan muutaman tämmöisen kuvan vaan hyvin semmoista asioista, missä ei aina olla totuttu. Otetaan lapset mukaan suunnittelemaan omia asioitaan. Tampereella rakennettiin tällainen tunneli, joka oli kaupungin yksi suurimpia investointeja. Keksittiin, että avataanpa se Tampereen päivänä ihmisille, että pääsee kävelle läpi tunnelin, kun siinä se oli päätöksentekoprosessina yksi kaikkein ristiriitaisimmista ikinä. Ajattelin, että ehkä muutama tuhat ihmistä tulee. Lähemmäs 50 000 ihmistä tuli yhtenä päivänä kävelemään tunnelin läpi. Kyllä nämä on siis semmoisia yhteisöllisiä tapoja, että ihmiset haluaa osallistua, ottaa haltuun tämmöisiä semmoisiakin ilmiöitä ja asioita meidän ympäristössä, mitä ei aina tulla ajatelleeksi. Mutta tässä on variaatiota vaikka kuinka paljon. Ja sitten ehkä vielä, mä olen varmaan olla käyttänyt aikani, niin otetaan vaan ihan tämä digitalisaatio yhtenä isona teemana, että mä näen, että se, että me mietitään, että mitä mahdollisuuksia digitalisaatio avaa, tekoäly, että ollaan myöskin avoimia sille. Miten se voi parantaa meidän niin kuin asiakkaiden palveluita, miten se voi tehostaa meidän toimintaa, tuoda uudenlaisia työkaluja henkilöstölle, vaikka kotihoitoa ajatellen, mobiilityökaluja tai mitä ikinä voidaan ajatella, niin siellä on valtava määrä sellaista potentiaalia, jota voidaan tulevaisuudessa käyttää, joka takuu varmasti tuo meille myöskin kestävyyteen ratkaisuja, mutta siinä täytyy olla rohkea, eikä sitä pidä ajatella aina, että se korvaa ihmistä. Ihmistä ihmiselle ei varmasti teknologia täysin korvaa, mutta se voi tuoda meille paljon välineitä. Et siinä ajattelen, että ennakkoluulottomuus on se vastaus. Ja ehkä vielä on nyt tuolla jäänyt piiloon toi mun Kimmo Kaivannon teos on tässä näin taustana. Tässä musta on, päätän tämän oman 10-minuuttiseni tällaisen ajatuksen, että musta niin kun taiteella joskus me voidaan viestiä enemmän kuin sanoilla. Musta tämä on hirveän hyvä. Mä näen tässä kuvassa, en tiedä, jokainen varmaan näkee tässä erilaisia asioita, mutta mä näen tässä jonkun sen pinnan, jonka niin kun ruoho kasvamalla on tuonut esiin. Ja me puhutaan paljon tällä hetkellä esimerkiksi kaupunkien johtamisessa tämmöistä alustataloudesta. Siitä me voidaan puhua oikeastaan vähän kaikenlaisessakin julkisessa toiminnassa, että miten toimitaan alustana ja mahdollistajana erilaisille uusille käytännöille. Se voi tarkoittaa tiedolla johtamista, sitä, että käytetään parasta mahdollista tietoa, että annetaan ihmisille mahdollisuuksia tuoda ideoita ja luodaan niitä mahdollisuuksia tehdä uudella tavalla, hakea niitä uusia tekemisen tapoja, niin sillä tavalla me voidaan myöskin yhteiskuntana uudistua ja mennä eteenpäin. Ja tuodaan tilaa, mistä tuommoinen vihreä ruoho voi puskea läpi myöskin sosiaali- ja terveydenhuollon palveluissa. Sellaisen viestin haluan tästä päällimmäisenä jättää, mutta tämä oli tällainen eräänlainen polku halki tällaisen palveluiden johtamisen näkökulmien tähän talouden ja sosiaalisen kestävyyden tielle. Muutamia poimintoja matkan varrelta, mutta kiitoksia tästä.